No niin. Täällä on Raitser ja mä vähän ajattelin hakkailla tuota kodin elosta koneella ja on jossain ihme servulta Team Deathmatchia hakkailla vähän AK-47 ja tää on ilmeisesti hardcore. Mä nyt on mikä hardcore ylin ystävä, mutta joo. Tää tulee olla ihan mielenkiintoista, mä en oo kovin paljon hakannut hyvinkään pitkään aikaan kodin elosta, enkä oo pitkään aikaan myöskään pelon koneella, joten sitten kun ne yhdistää, niin katsoo mitä saadaan aikaiseksi. Mulla on ollut aika paljon ongelmia tän kanssa, että mä saan tän toimimaan, kun tää Punk Boosteri ei jostain syystä tykkää ihmisistä, niin ei oikein tykkää ihmisistä, niin katsoo nyt miten tää tulee toimimaan. Mulla pitää nyt säätää niin tajuttomasti, että mä oon saanut tän toimimaan. Toivotaan, että nyt toimii, kun ollaan aloitettukin. Tälleen mä oon nyt yrittää saada tehty kaikkeni, että tää toimisi. Ja jos nyt ei toimi, niin sit alkaa vähän ihmeyttää. Eli Bunk Boosteri heittää mua koko ajan servulta menee ja silleen, että ei siinä oikein, ei siinä mitään muuta on. Muuten toimii kyllä ihan hyvin. Katsoa nyt mitä mä saan tossa aikaisin. Mä en edes tiedä mistä mä oikein sen erikoisemmin puhuisin, kun koska mä en oo tota niin paljon pelaan, mä en ehkä nyt mitään erikoisia taktisia settejä vedä. Mä vaikka vähän selitä, miten mä pelaan tätä ja näin päin pois nyt. Tai miten, elikkä en mä tiedä. No! Niin just, tietenkin se kattoo sinne suoraan ekana. Yritetään heittää sille eka tosta tunnia sitten. Kautta jos saadaan ajoittu kässä siihen pään päälle. No eihän me saatu. Eihän me saatu. Yritetään seuraa kerralla. Tää on tosiaan, en tiedä onks teistä kovin moni pelannut, tai uskoisin, että hyvin moni on pelannut kodin elosta, mutta kuten muistatte, niin tässä on nää tota kässät ehkä vähän overpowered. Niissä on vähän ehkä liian iso toi area, se kuinka laajasti ne tappaa. Ja tuolla on muuten vihollinen, minnehän se meni? Autos näköjä sinne. Kautta, no niin kuin ei tässä ole kilkämiä, kun tää on hardcore. No, joka tapauksessa tässä on ehkä vähän turha iso toi area-setti näissä kässissä, niin se tekee sit vähän ärsyttävää aika usein. Ja tässä on, se tässä pelissä on kiva, että tässä on noita kaikki eri hyppyä, mitä voi vedää silleen, että siitä niinku vähän helpottaa tuota tappamista. Esimerkiksi kulmasta pystyy hyppää hemmetin hyvin, kun hyppää ja menee kyykkyyn samalla, niin se vetää tommosen nopeen hypyn siitä. Se on oikeesti aika hemmetin kätevä, sitä kannattaa käyttää, sitä tätä peliä pelaile. Ja tää on muutenkin niinku, en mä tiedä. Kyllä tää ehkä noista kahdesta kodista on siisti ja mukaan. Voi vittu! Tätä se tekee. Dodi! Täällä on Raitser, niinku itse asiassa varmaankin tiedätte jo, koska mä laitoin alkuun sen yhden mikä loppu kesken, koska itse asiassa siinä Bunk Boosteri heitti mut menee ja sitten se vähän kusahti siihen. Mulla oli aika, aha, no niin, aika paljon ongelmia Bunk Boosterin kanssa. Mä en tiedä, jos jollain joku neuvo, mitä saa Bunk Boosterin toimii, niin kertokaa, koska se heitti mua menee sillä tavalla, että se aina kun mä olin joku minuutin pari ollut, niin se sanoi, että mulla on joku disallowed program alla, tai käytä jotain ohjelmaa, mitä ei ole sallittu. Ja sitten se teki semmoista juttua, että se heitti mut sen takia pois, ja se vähän harmitti, koska no niin, sieltä tuli kaksi. Se vähän harmitti, koska mä en pystynyt tehdä semmoista kunnon settiä, en pystyisi sen takia tehdä. Ja sitten nyt mä jouduin mennä semmoiseen servulle, missä ei ole Bunk Boosteri, ja sitten se vähän harmittaa sen takia, koska yleensä nää on ihan täynnä cheatereitä. Mut toi on itse asiassa hyvä serveri, on nyt yhden matsin pelasin tässä, ja tää ei oo ainakaan vielä mua heittänyt menee, ja silleen kummiski. Mä nyt en oo ihan varma, en oo ihan varma, mitä mä selitin siinä ekassa videossa, mutta joka tapauksessa kodin elosta, ja en oo ihan liian nyt tottunut pelaa tätä, mutta tykkään tästä ehkä paljonkin enemmän kuin tosta MV1:stä ja en näköjään kyllä osaa pelata, mutta siis MV2:sta tarkoitan, ja koska en mä tiedä, tää on ehkä vähän enemmän balanced peliä muutenkin niinku. En mä tiedä, tää on ehkä vähän enemmän mun mieleen tää peli. Sitähän on kaikille kivaa, mutta tässä on kaikkea muuta kivaa tässä pelissä ja tuleeks toinen, ei tullut toista. Ai, se oli vihu, se oli vihu. No joo, ja sitten tää on koneella kun vielä pelaa, niin tässä on mun mielestä kaikkea silleen kivaa, kun
No koneella on ehkä vähän helpompi tähtää ja muutenkin koneella on niinku semmosii kaikkia kivoja kikkoja mitä voi tehdä ja mä en tiedä otanko tuolta turpaa tuolta jatkaa. En tiedä, no siinä kaveri ees, se voi ottaa sen jatka ihan sama. Katsotaan, tässä toimii melkein kumminkin samat setit mitä mä aina selitän MV2:ssa, kaikki noi semmoset taktiikat, pienet vinkit toimii melkein aina tässäkin, koska tää on niinku pohjalta hyvin samanlainen peli. Niinku siis silleen, että oikeastaan melkein kaikki mitä toimii siinä toimii myös tässä, niin se on. No joo, mut kässät on aika ilkeet, niinku sanoinkin jo. Ja tota, tuolla olisi yksi jätkä, käypä hakeessa. Jee. Ja selästä tulee kans. Siitä saatiin tuolla pari jätkää. Aaaa, loppu, itto ois ollu siisti, kun ois saanut se. No joo, ja hyvä setti tuli nyt siinä aikaiseksi kyllä, mut mä harvittaa, etten saanut sitä yhtä jätkää. Ui, sieltä tulee turpa. En tiedä saanko tuota, mä joskus oli hemmetin hyvä pelaa täällä tota AK:lla, mut nyt mä oon testannut tässä nyt nää pari matsia, mitä mä oon pelannut, niin mulla on vähän. Ei oikein aimi, jostain syystä ei oikein aimi luonnostunut täällä, mä en tiedä minkä takia, mut heillekään voi oikein mitään. Ja ota, mä en tiedä, tää on ehkä aika huonoja pelaajia täällä servulla, nää ei oikein ilmeisesti ymmärrä mitään, kaikki istuu jossain kulmassa, mut. No, koneella nää tota, muutenkin nää kaikki publaservut on ollut vähän aina semmosia omalaatuisia, että ei oikein kukaan ikinä osannut pelaa, mutta sitten kun pelaa esimerkiksi tota Pro-modi tai jotain muut vastaavaa, niin silloin on hyviä pelaajia oikeesti. Tai silleen, että ne niinku ihan oikeesti osaa pelaa, että se ei edes oo silleen vähän sen vaan helvetisti osaa pelaa, niin. Ei siitä sen enempää, mutta tääkin toimi. Tässäkin on niinku sanoin, niin samat taktiikat silleen, että kierrätte aika paljon täällä sivuilla ja vähemmän sitten siellä ihan keskellä ja sitten kannattaa havaita noita vihollisia eikä juosta suoraan päin. Joka tapauksessa ja sitten tässä mä itse asiassa tiedän, onkohan tässä sama nyt. Juu, on tietenkin, että kun vedätte starttia tai eski, ihan sama millä nyt pelaattekaan, niin tota siellä näkyy toi koko kartta. Mä en edes muista tästä pelistä oikeesti loppujen lopuksi kovin paljon, kun siitä on sen verran aikaa, kun mä oon tot viimeksi pelannut. Kyllä nyt jotain tulee, jotain muistaa aina. Sitten mä tykkään tästä pelistä sen takia, kun tässä on oikeesti aika hemmetin hyvä tää, kuinka paljon tässä pystyy poraa. Se on oikeesti ihan mukava. Ui, siellä oli Dragunovi. Jep, ja sitten ota, kannattaa, mä en tiedä, onkohan tässä mitään semmoista erikoista. No, sen verran mä voin sanoa, että kannattaa, heti kun saatte Dessun käyttöön, niin sitä kannattaa käyttää, se on meina oikeesti aika. Oh, en mä suomannut, toi löytyy yhden lipas. No, hyvä, et osu. Joka tapauksessa tota, Dessu on aika lailla. Ai, Dessu on aika lailla paras pistooli, ja sitten ota, mitähän sit sanois, se eka sniperi on, mikä on custom klassinen, en mä näitä aseiden nimiä enää muista, se on helposti paras sniperi ja ja niin, en mä tiiä. Sitten ota, se tarkoittaa vaan sitä, että saatte helpommin materiaalia ulos. Tuolla on muuten yksi jätkä, joka ei oikein ymmärrä mistään mitään. No hei, hitto noitten koptereiden kanssa. Se on aika ärsyttävä, kopterit tässä pelissä on siitä vähän ärsyttäviä, että ne niillä on helppo, erittäin helppo saada semmoista loputonta killstreak-settiä aikaiseksi, koska jos sä saat yhden kopteri, sitten sä otaa laitat sen ilmaa vasta sen jälkeen, kun sä oot kuollut, niin se antaa sulle koko ajan killstreakkiä. Brrrrkä, hitto ois ollut kyllä siistiä, jos mä olisin sanonut molemmat. Ei sitten. Mä selitin vissiin siinä aiemmassa videossa tosta hyppykikasta. Mut joo, kuten huomattu, mä en osaa ampua oikein tossa pelissä vielä. Katso nyt, miten tää edistyy. Mä uskon, että tääkin alkaa muistua aika nopeasti mieleen, kun mä pelasin aika paljon jossain vaiheessa sen koneella paljon FPS ja sitä kodin nelostakin tuli pelattua aika paljon. No, miksi se mua alkoi ampua? Mä haluan nähdä ton kilkanen. No aha, okei. Selvä. Ja sit noin mun bindit on aika päin perästä. Mä en tiedä minkä takia mulla on äässä toi, tai use on äässä. Mä pistin sen, kun mä en oikein tajunnut mitä vissiin se tarkoitti, niin mä sit, tai en tiennyt, että mitä se tekee se use, niin sit mä pistin sen vaan jostain syystä äähän. Joo, siitä kuoli. Niin, eipä siinä oikein mitään se. Ja, mut niin, eipä siinä, niinku. Tai en mä tiedä, katohan, metsä vetää ykkösenä, en ois kyllä uskonut, mä luulen, että
No, tää on ihan hyvä. Välipelit menee aika hyvin silleen, että... Siis jos pelaa silleen, että ei paljon ajattele sitä peliä, pelaa vaan niinku... Tai no kyllä peliä voi ajatella, mutta niinku silleen, että ei ota mitään paineita siitä pelistä, niin... Aika usein silleen tulee kans ihan hyvin tappoja ja kaikkea. Siis lähtee ihan hyvä setti, jos ei mitään ala niinku... Periaatteessa... Ei ala ottaa paineet siitä pelistä, niin... Menee kans ihan kivasti, mutta onhan noita kuolemiikin aika paljon tässä nyt, mutta... Kuuluu aina väliin vähän asiaa. Tulisko toinen tappo? Tulisko toinen? Ii, tuli! Nyt sai... Nyt mä näytän chopper, kun ton chopperin... Mikä helikopterin, kun tota... Heti kun... Ei! Kiitos. Joo. Elikkä heti kun... Heti... Ui, hemmetti, takana on joku 2 miljoonaa jätkää. Niin, heti kun tota... No, mä en nyt osaa puhua kyllä yhtään, elikkä... Heti kun mä kuolen, meitsi laittaa kopteri ilmaan, niin tota... Se... Oota... Oho... Kopteri ilmaan, niin mä luultais se saa semmosen kivan jutun, että mä alan... Oisko tossa? Mä en osaa ampua. Alan tota... Vähän viemään porukkaa toivottavasti. Toi on yleensä aika hyvä. Nyt kun kopteri ilmaa, niin pieni hierominen päälle. Ei mikään kauhean hieromin, pieni silleen, että sä saat kumminkin tappoja ja tälleen. Niin toi antaa sulle koko ajan noit killstreakkejä. Tai menee sun killstreak-revardeihin toi kopteri, mikä on tota eri lailla kuin tossa MV2. MV2 tyyli on kyllä paljon parempi, mutta... Kyllä se nyt menee taas, tai menee tälleenkin. Tässä on vaan välillä, jos on oikeesti huonoa porukkaa ja itellä menee hyvin, niin sä voit saada silleen periaatteessa loputtomasti noit killst... Tai loputtomasti noit helikoptereet, mut... Mulla nyt ei mene niin hyvin, etten usko, että saisin kovinkaan paljon. Ei osaa ampua. No. Ei sillekään voi mitään. Käyväs kattoo. Paitsi et sit... Niin ja sit tässä tosiaan ei oo mitään hakeutuvia noita... Ei oo mitään hakeutuvia noi raketit, niin niilläkin on aika vaikea ampua. Nyt mä haluan jatkaa. Vittu kun silloin... Juoksee aika nopea. Mihin se meni? Siellä. Ei osaa ampua. Pistoolilla oikeesti kuolee varmaan paremmin. Ei kuollu. Tuli saatana naamaa tai TNT. Vois kyllä kattoo, se on aina kiva väliä kattoo noit jätkien kilkämeä, kun yhdelläkin semmosen servulla oli, missä ei ollut bunkbusteria, niin se jätkä saatana kursori menee päästä päähän, silleen napsahtelee vaan ja hedui pingahtelee. Mutta näitten jätkien statsit näyttää siltä, että ei nää kyllä voi cheatata. Ne on ihan hyvä indikaattori yleensä. Siellä oli muuten 2 jätkää. No niin olikin. Meitsi menee hakemaan sen toisen täältä ylhäältä. Tässäkin aina kannattaa yrittää yllättää se vihollinen jostain muualta, kuin missä se näki sut, niin... Esimerkiksi juurikin näin, jos mä osaisin... Mitä? Paljon siellä tuli hitmarkkereja? Varmaan joku 5. No, okei, ei sit... Ai, kato, siinä on vihollinen. Kiitti, moi. Jep, ja... Tässä on semmosia mappeja kyllä, mitkä on oikeesti niinku hyviä mappeja, kun... Noissa joissa on... Tai esimerkiksi... Ui, MP44, niin MV2 on semmosia vähän niinku, en mä tiiä. Ne on joko liian isoja tai ihan liian pieniä siihen peliin. Ja sitten tässä on aika niinku sopivan kokoisia nää mapit. Tää on aika lussua sen mun mielestä. En mä tiedä, kai täälläkin pystyy ihan hyvää settiä vetää, jos osaa, mutta mä en oikein osaa. No, ja siitkin vietiin tappo perkele. Oh, kuoli just vikapainoksella, se on ihan kiva aina. Ja nyt tietenkin kopteri, toi on oikeesti aika hyvä toi kopteri, niin... Saako? Mikä on? Ei. Saan. Heitä sinne kässä tästä näin. Kuoleeko? Ai, kuoli. Kiva. Toi on kans kiva. Tai kun mä oon niin tottunut käyttää tossa MV2 sitä Semtexiä, niin se on ihan kiva pelaa pitkästä aikaa pelaa näin frageillä. Kun mä oikeastaan siinä MV2 käyttänyt yhtään frageä. Jee, challengeja. Jee, tappoja. Kiva. Tuleekohan? Mä en ole ihan varma näistä... Tuli, elikkä joo, oli just sanomassa sitä, että kun tulee toi ilmastrike, airstrike tulee, niin... Mä en ollut ihan varma, että tuleeks ne noihin killstreakkeihin lisääntyy, mutta näköjään lisääntyy, kun mä sain UAV:n tonne ilmaa pyörimään. Että asiaan nää rappuset on aika kuolettavat, koska mä en niinku saa loputtomasti tappoa. Hei, sinne meni vihollinen. Kiitos, mä sain varastaa tossa. Ja täältä tulee muuten pari vihollista kanssa. No, heitä itsemäs tunnin. Kiva. No niin, 3 sekkaa jäljellä. Vielä tulee 1 tappo tästä näin. Ei tullu. No niin, joo. 52-72, se oli ihan kiva matsi. Tuli ainakin paljon tappoja. Mä en tiedä, menikö tää vähän liian pitkäksi ja tälleen. En tiedä. Katso nyt, mitä tapahtuu. Mut joo, voi olla, että mä vähän katkasen tästä jossain vaiheessa. Mut joo, ohi M4. Hienoa. Mä yritän saada näitä live-selostuksia kanssa aikaisin. Nää on ihan kiva tehdä.